Morjesta kaikille. Tänään luetaan hauskoja kommentteja, mitä ihmiset on laittanut tuonne kommenttikenttiin. Ja siellä oli muutama ihan hyvä, mitä äkkiseltään katteli. Kaverilla oli aikanaan virolainen kirjekaveri, siis joskus 90-luvun alussa. Tämä oli yleinen harrastus, jonka nimi oli Kaljukulli. Kaverini pyysi, että lähettäjä laittaisi nimeään kirjan ulkopuolelle lähettäjätietoihin. Mun oli pakko käydä tutkimassa, että montako kaljukullia Virossa on, niin tekoälyn mukaan, tämä ei ole varma tieto, mutta 1-5. Kalju on yleinen etunimi ja kull on myös yleinen sukunimi, mutta niitä yhdessä tekoälyn mukaan on maksimissa 5 kappaletta. 1-5 oli se heitto. Lihapirukkas tarkoittaa suomeksi lihapiirakkaa. Hääpuhe suomeksi ja viroksi. Hääpuhe on viroksi pulmaa kynä. Kun suomalainen sanoo, että huoneessa on kylmä ruumis, kuka sanoo, että huoneessa on kylmä ruumis? Dexter Morganko. Joo, no toi nyt oli vähän tommonen, että mä oikeastaan katoin just samaan aikaan, kun sä laitoitte kommentin Dexter-sarjaa ja ehkä se saa inspiraatiota siitä. Mullu ja tunamullu ovat minusta aika hauskoja sanoja. Mä en ole varmaan tarpeeksi virolainen tai jotain, mutta mä kävin tekoälystä kysyä, että mitä helvettiä nämä tarkoittaa. Niin mullu tarkoittaa toisessa päivänä ja tunamullu tarkoittaa 3 päivää sitten. Mun virolainen kaveri kutsui minua kullisilmäksi, kun löysin yhden hävinneen tavaran. Virolaiset best. Ja sulla on haukat silmät. Hyvä. Nyt teemme kuperkeikan. Nyt me teemme kukkerpalli.